Joo, Jumalan rauhaa teille kaikille. Mä ensiksi kieltäydyin tästä, kun Pepe pyysi mua todistamaan, kun mä sanoin, että ei mulla ole mitään sanomista. Ja se on sen tähden, että mä oon ollut viime aikoina vähän nurina mielellä, kun on monta asiaa, joita mä oon rukoillut ja mä en ole saanut vastauksia. On vaikea odottaa. Mutta meillä on elävä Jumala. Ja sitten tänä aamuna en mä voinut sulkea korviani enkä sydäntäni, kun hän alkoi puhua. Ja sitten mun oli pakko aamulla sanoa, että kai mun silti on tultava tälle paikalle. Mutta se on ihana, että meillä on rakastava isä ja hän kestää sen meidän nurinan. Ja me saadaan olla, niin kuin täällä sanotaan, että ei mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meillä on tehtävä tili. Jumalan edessä on hyvä olla alastomana ja paljaana ja ei tarvitse teeskennellä ja olla jotain, mitä ei ole, vaan hän kestää sen ja hän kestää sen meidän epäuskon ja sen meidän nurinan. Ja sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Ja niin tänäkin aamuna Jumala omalla sanallaan, hän tuomitsi ne mun epäuskoiset ajatukset. Jumala alkoi puhua ja muistuttaa monesta asiasta, mitä munkin elämässä on tapahtunut. Hän muistutti erästä semmoisesta, kun mä oon ollut nurina mielellä kauan sitten, kun lapset oli pieniä ja mä olin paljon yksin lasten kanssa kotona. Pepe sai olla Jumalan valtakunnan työssä ja silloin oli semmoinen aika menossa, että tuli noita laivoja tuonne satamaan, en mä muista mikä se oli. Ja siellä oli ulkolaisia, ja siellä oli filippiiniläisiä ja eri maista noita merimiehiä ja ne sai mennä sinne laivoille. Ja mä muistan yhdenkin laivan sitten, kun Pepe kertoi, niin ne merimiehet oli sanonut, että miksi ette tullut aikaisemmin, kun ne meni sinne kertomaan evankeliumiaan. Ja ne sai rukoilla siellä ja siellä kymmeniä ja kymmeniä pelastui niitä. Ja kun tämä tuli kotiin yöllä silmät loistain ja kertoin, että mitä siellä oli tapahtunut, en mä osannut siitä iloita. Mä ajattelin, että tämä on kaikki multa ja lapsilta pois. Ja mä kiukuttelin siitä Jumalalle ja sanoin Jumalalle, että sinäkin oot mies, et sä mitään ymmärrä. Että miksi sä oot antanut tuommoiselle miehelle perheen, kun ei silloin meille aikaa. Niin Jumala vastasi mulle, että minä voin antaa sinulle sen saman ilon, mikä hänellä on, kun hän saa olla tuolla johdattamassa sieluja iankaikkiseen elämään. En mä siitäkään tyytynyt. Mä sanoin, että mitä mä sillä ilolla täällä yksikseni teen. Mutta Jumala, ihana, hän on kärsivällinen ja rakastava isä. Ja hän täytti mun sydämen sillä ilolla. Ja mä sain iloita siitä. Pepe sanoi aina, että ei Jumala jää velkaa. Eikä hän totisesti ole jäänyt velkaa. Nyt Pepe on aina kotona. Ja mä luin yhtenä päivänä sananlaskuja. Ja joskus kun lukee Raamattua, niin on ihan niin kuin Jumala puhuisi. Ihan kuin hän seisoisi vierellä ja hän puhuisi. Ja kun mä luin tätä sananlaskujen kirjan 8. lukua, niin tuntuu, että Jeesus seisoo vierellä ja hän kertoo mulle. Ja täällä lukee näin. Herra, loit minut töittensä esikoiseksi ensimmäiseksi teoistaan ennen aikojen alkua. Iankaikkisuudesta minä olen asetettu olemaan alusta asti hamastamaan ikiajoista. Ennen kuin syvyyksiä oli, synnyin minä. Ennen kuin oli lähteitä vedestä rikkaita. Ennen kuin vuoret upotettiin paikoilleen.
Ennen kukkuloita synnyin minä. Kun hän ei vielä ollut tehnyt maata, ei mantua, ei maanpiirin tomujen alkuakaan. Kun hän taivaat valmisti, olin minä siinä. Kun hän veti piirin syvyyden pinnalle, kun hän teki vahvuiksi pilvet korkeudessa, kun syvyyden lähteet saivat voiman. Kun hän merelle asetti sen rajat, että vedet eivät kävisi hänen käskyjensä yli, kun hän vahvisti maan perustukset, silloin minä hänen sivullensa hoidukkin ja olin, ihastuksissani olin päivästä päivään, ja leikitsin hänen edessänsä kaikin ajoin. Leikitsin hänen maanpiirinsä päällä, ja ihastukseni olivat ihmislapset. Ja mä ajattelin sitä, että miten valtava rakkaus oli isällä, miten valtava rakkaus oli hänen pojallaan. Hän sanoi täällä, että ja ihastukseni olivat ihmislapset, minä ja sinä. Ja sillä rakkaudella niin hän tahtoo meitä kohdata ja sitä rakkautta hän tahtoo meille antaa. Ja sitten hän sanoo täällä, että minä rakastan niitä, jotka minua rakastavat. Ja jotka minua varhain etsivät, ne löytävät minut. Ja Jumala kasvattaa meitä rakkaudella. Ja se rakkaus, jota Jumala meille antaa, niin se sytyttää meissä vastarakkautta. Ja musta on ihana olla nainen, koska Raamattu sanoo siellä Efesolaiskirjeessä, että mies rakastakoon vaimoansa ja vaimo kunnioittakoon miestänsä. Eikä koskaan, niin on niitäkin vaimoja, jotka joutuvat elämään pelon alla, mutta pelko ei herätä kunnioitusta. Mutta jos sä saat kokea rakkautta, sun on helppo kunnioittaa. Ja niin se on lasten kanssakin, jos me kasvatetaan lapsia rakkaudella. Ja jos lapsi tietää, että vaikka me joudutaan kurittamaan, me joudutaan laittamaan rajoja, mutta jos lapsi tietää, jos lapsi on varma siitä, että isä ja äiti rakastaa, niin silloin lapsen on helppo kunnioittaa. Ja näin isäkin tekee meille. Kaikki se, mitä me saadaan, totta kai me tarvitaan kuritusta, koska me niskuroidaan ja ollaan tottelemattomia. Mutta kun me sydämessä syvyydestä asti tiedetään, että kaikki kuritus, mitä Jumala meille antaa, niin se on rakkautta. Se on valtavaa rakkautta meitä kohtaan. Niin silloin se herättää meissä kuuliaisuutta ja se herättää meissä kunnioitusta häntä kohtaan. Jeesus tulee pian. Ja me saadaan olla hänen morsiamensa ja hän valmistaa meitä rakkaudella. Hän valmistaa morsianta sitä varten, että hän tulee meidät noutamaan. Aamen. Jumalan rauhaa. Siitä onkin aikaa, kun on ollut tällä paikalla. Joskus loppukesästä olimme tuossa jonkun rukouspiirin pirin tuossa. Mutta oli elämässä semmoinen vaihe, jolloin ei olisi kyennykkää kyllä. Kyennykkää, mutta täytyy sanoa, että sen matokuurin jälkeen, mikä siinä se kesti puolisen vuotta, niin monet asiat selvisi vähän toisella lailla. Ja kyllähän se näin on, että meillä on rakastava isä. Mutta joskus hänen käsittelytapansa, niin se ei oikein tahan meidän ymmärrykseen mennä. Ja mä muistan, tuolla Helsingissä ollessa, mulla oli pitkä jakso, 7-vuotisjakso. Semmoista aikaa en haluaisi elää, mutta sitten on pakko elää, jos Jumala vie. Mä olin aika uupunut siinä ja väsynyt kaikkeen ja kyllästynyt Jumalaan ja niin poispäin. Me voidaan sitäkin tehdä. Silloin kun meille viedään semmoisille alueille, että Jumala meitä kasvattaa ja vie eteenpäin.
Mutta jos me ei niitä asioita mennä, mitkä hän meidän elämään antaa, niin ei me päästä eteenpäin. Me jäädään ikään kuin jauhamaan paikalle. Ja sitten kun mulla oli oikein semmoinen tilanne, niin siellä tuli semmoinen yksi profeetia, ei siinä montaa sanaa ollut. Jumala sanoi, minä tahdon näyttää sinulle, kuinka paljon minä sinua rakastan. Ja mä olin aikamoisessa pimeydessä. Pimeydessä ja tämmöinen sana, kun yksi, kaksi tulee Jumalalta. Kyllähän niitä kaiken maailman profeetioita on, ja me lohdutellaan toisiamme. Mutta semmoinen profeetia ja sana, joka tulee sieltä Jumalan sydämestä, niin sillä on valtava merkitys ja tarkoitus uskovan ihmisen elämään. Ja mä sain siitä uutta voimaa kestää siihen saakka, kunnes sitten ne asiat oli käsitelty, mitkä täytyi käsitellä. Ja nyt sitten taas omaan elämääni tuli semmoinen kummallinen jakso. Viime loppukesästä alkoi toi mun moottori yskähdellä. Se on kuin autokin, kun se alkaa yskähtelemään, niin se menokin on semmoista nykivää. Jos on sytytyksessä vikaa, niin se pomppii kuin kenguru. Mä olen joskus sanonut, kun jotkut osaa käyttää kytkintämään, että onko sulla australialaista kengurupensiiniä. Ja se mun elämä rupesi olemaan semmoista kanssa, että ei enää jaksanut istua kunnolla. Saatikka sitten mennä kävelemään tai jotakin. Oli pakko istuviltaankin mennä pitkälle sänkyyn, kun ei jaksanut. Ja mä rukoilin Jumalaa. Hannele näki sen mun taistelun. Mä rukoilin Jumalaa, että otan mut pois. En mä jaksa enää. Se oli niin raskasta. Kaksi kertaa ambulanssilla jouduttiin viemään tuonne kyssiinkin. Ja sitten Jumala, kun on rakkauden Jumala, hän kysyy minulta. Vieläkö sinä jaksat minua rakastaa? Meillä on monia ihmeellisiä käsityksiä Jumalasta. Vasta se oikea käsitys ja se tunteminen tulee, kun Jumala opettaa itsestään jotakin semmoisia puolia, joista meillä ei ole harmaata aavistustakaan. Me kyllä luullaan. Mutta sitten kun me joudutaan hänen rakkautensa käsittelyyn, niin sitten ne muuttuu ne käsitykset. Mä muistan, mä olin kerran semmoisessa tilassa siinä sitten olin ja kuume ravistutti koko ukko tärisi peiton alla. Ja mä vaan hiljaa siellä Jumalalle sanoin, että voisiko joku rukoilla mun puolesta. Kun mulla oli vaan ajatus, että Herra, ota mut pois. En mä jaksa enää. Ei mennyt kuin hetki, niin puhelin soi. Ja Daalin Kari soitti ja kysyi, että miten sä jaksat. Mä sanoin, huonosti. Meillä uskovaisilla on yleensä semmoinen tapa, kun me halutaan vetää joku naamari eteen. Hyvin menee. Vaikka asiat voi olla ihan päälaillaan. Me halutaan säilyttää semmoinen kummallinen naamari. Me ei haluttaisi tulla millään lailla huonoksi. Me haluttaisi olla sellaisia hyviä uskovia. Mä sanoin, huonosti menee, ja kerron sen tilanteen. Ja Kari rukoili siinä. Ja se lähti pois, se kuume, ja mä vähän siinä sain niin kuin voimia mennä taas eteenpäin. Mutta mä koko ajan mä vaan sanoin, Herra, ota mut pois. Ja sitten siinä kun mä olin ja niissä asioissa painiskelin, Jumala näytti mulle erään uneen, jossa mä ymmärsin, ei ollutkaan mun aika vielä. Vaikka mä melkein vaadin Jumalalta, ota mut pois. En mä jaksa enää. Ja niin mä sitten ymmärsin, ei oo aika, ja sitten ne alkoi ne asiat muuttumaan. Mä menin kysyä
ja siellä ne sitten laittoi tänne semmoisen apumoottori. Ne sanoi sitä tahdistimeksi. Ja mä voin kiittää Jumalaa siitä, että kyllä lääkärikin saa ihmisen tolpille. Ja mun se elämänlaatu, se parani niin paljon, että mä en voi edes sitä oikein kertoa, miten se muuttui. Ja mä en sitten millään meinannut sitä alkaa sitten ottamaan, mutta mä kuulin sitten ja mä luinkin tuolta netistä, että kyllä se auttaa. Kun ihminen on semmoinen, että ei tahtoisi millään tuota apua ottaa. Se sinnittelee mahdollisimman pitkään. Se on ihmeellinen kapistus tuo ihmisluonne. Sen on vaikea vastaanottaa Jumalaltakin apua. Se haluaa mennä ottakurkussa eteenpäin vaan. Vaikka asiat olisi mitenkä tahansa. Mutta mä voin sanoa teille, jos teille tulee semmoisia hetkiä, että tuntuu, että ei tästä tule mitään. Se on vasta alku uudelle. Se on alku uudelle. Ja jos Jumala ei saa meitä niille aaltopituksille, joissa hän tahtoisi meidän elävän, eikä niissä, että me luullaan elävämme. Paavali sanoi siellä, kun hän oli niissä monissa asioissa, en halua kerskaa hänen vaikeuksistaan, puhu vain omista. Minä tunnen hänet, johon minä uskon. Ja olen täysin varma, että sen, minkä hän on minulle uskonut, hän on myös voimallinen sen päättämään. Monet asiat selvis, kun näissä asioissa painiskelin. Ja näinhän se on niin kuin Raamattukin kertoo Jobista. Ei hänellä, siellä hän oli hurskas ja Jumalaa pelkääväinen Jumalan edessä, mutta kuitenkin Jumala salli erinäisiä asioita hänen elämään. Että Jobkin niin kuin tunsi sieltä sydämessään. Hän sanoo kyllä, että minä tiedän lunastajani elävän. Mekin tiedämme jokainen täällä. Me tiedämme sen. Hän on siellä isän oikealla puolella. Ja hän odottaa isältä käskyä, jolloin hän tulee hakemaan puhtaan morsiamen kotiin. Hän tulee totisesti pian. Me tiedämme. Mutta mitenkä on sitten, kun Jumala alkaa koettelemaan, että uskommeko sen? Ja Job kävi omat taistelunsa siellä, mutta monta kertaa niissä syvissä vesissä, kun me uskentelemme, niin hän on paljon lähempänä kuin me edes ymmärretään. Vaikka hän voi niin kuin heittää kasvonsa, että ei, mutta hän on justiin siinä ja valvoo joka hetki. Niin kuin opetuslapset oli siellä myrskyssä, ei hän nukkunut, hän nukkui vähän niin kuin vanhempa konstaapeli toinen silmä raollaan ja vahti opetuslapsia. Ei hän meitä jätä, ei hän meitä hylkää, meistä vaan tuntuu siltä. Ja sitten kun Job oli sen oman koulunsa käynyt, niin hän sanoi, että korva kuulolta oli vain sinusta kuullut. Onko se näin meidänkin elämässä, että me vain korva kuulolta hänestä olemme kuulleet. Mutta Job sanoi, nyt ovat silmäni nähneet sinun autuutesi. Kun ajattelee sitä Sakariasta siellä, Johanneksen päivinä siellä, niin hän odotti Israelin lunastusta. Ja sitten hän sai pitää sylissään. Nyt ovat silmäni nähneet. Siksi meidän tulee päästä lähelle häntä. Eikä antaa tämän maailman ryöstää meitä sitä toivoa. Hän on meidän sielumme ankkuri, joka on esiripun sisäpuolella. Ja hän elää siellä rukoillakseen meidän puolesta. Ettei meidän uskomme raukeaisi tyhjiin. Se kyllä voi horjua, se voi heilua, mutta ettei se raukea tyhjiin. Ja
sen tähden mulla on vaan tämmönen lyhykäinen ajatus tästä. Niin joo, mä vielä sen verran, kun sitten mä siitä selvisin siitä, niin jäihän mulle vielä yksi, tää eturauhas syöpö kurnuttamaan. Mut jollain lailla mä olen sen saanut jättää hänen käteensä. Silloin kun tuli kirje Kyssistä, että on, niin vähän se niinku heilautti tota mielen alueelta, tota mielen tilaa. Heilautti pikkasen, mutta ei pahemmin. Mutta silloin kun sielun vihollinen näkee meidän semmoisen tilanteen, se tulee kuin kiljuva jalopeura. Ja se tuli kovaa. Ja se tarjosi katkeruutta. Sehän meinas alkaa juottamaan sitä katkeruuden karvasta juomaa. Mutta kiitos Jumalalle, pyhä henki auttoi siinä ja mä sain sen niin kuin ymmärretyksi, en mä tahdo tosta maljasta juoda. Ja mä huusin Jumalaa, Herra, ota pois se, en mä tahdo. Ja Jumala muutti sen iloksi. Jumala muutti sen iloksi. Ja mä pitkän aikaa sain kokea semmoista ihmeellistä iloa sisäisessä maailmassa, jota mä en ole ennen kokenut. Ja minun henkeni alkoi rukoilemaan Jumalan hengen kanssa. Tule Herra Jeesus. Tule Herra Jeesus. Näin Jumala monta kertaa meitä opettaa ja juurruttaa meitä syvemmälle siihen hänen tuntemiseensa. Ja nyt asia tuossa, mikä mulla on muutamalla sanalla. Kun tämä maailma, tämähän on valtavia muutosten kourissa, ja myöskin Jumalan lapset ovat semmoisten muutosten kourissa. Ihmisiä muokkaa tänä päivänä kaksi voimakasta voimaa. Maailmaa muokkaa tämän maailman ruhtinas, ja Jumalan lapsia muokkaa hänen sanansa ja pyhä henkensä. Valinta on meidän. Muistakaa, valinta on sinun. Kumpa näistä saa muokkaa? Ja mä luen tuolta roomalaiskirjeestä 12. luvusta erään ajatuksen. 12. luku, jae 2. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvä ja otollista ja täydellistä. On kaksi voimaa, jotka muokkaavat meitä. Ja sen tähden me tarvitsemme Jumalan apua, ettei sielun vihollinen saa ryöstetyksi sitä aarretta, joka on meidän savimajoissamme. Menin pintapuolisesti sanoin, että Herra on hyvä, Jeesus on pelastanut ja auttaa. Hän tekee sen. Mutta älä antaudu semmoisen kevytkenkäiseen uskon elämään. Älä antaudu siihen tuuditukseen, vaan sinun on taisteltava loppuun asti. Jeesus sanoo siellä ilmestyskirjan niille seitsemälle seurakunnalle, joka voittaa. Mitä se merkitsee? Jos ajatellaan, kun on taistelu, siinä voi kokea myöskin tappion. Mutta kun Jumala rakkaudessaan on antanut meille pyhän henkensä ja sanansa, joiden kautta me saamme oman elämäämme ammennettua sitä voimaa, jolla me voimme vastustaa tämän maailman ruhtinaan yritykset meitä kaataa, ja vaikka kaataakin, me voimme nousta. Sen tähden Raamattu sanoo, että älkää mukautumo tämän maailman ajan mukaan. On helppo mukautua. Se on helpompi tie.
Jeesus siellä opetti, on kaksi tietä. On lavea tie, on kaita tie. Monet ovat, jotka kulkevat sitä laveaa tietä, mutta harvat ovat ne, jotka kulkevat sitä kaitaa tietä. On kaksi porttia, on lavea portti ja on ahdas portti. Ja harvat ovat, jotka sen kautta sisään menevät. On paljon helpompi tänä päivänä valita se semmoinen toisenlainen elämäntyyli. Maailma meille tarjoaa. Jos me ajatellaan erästä Jumalan palvelijaa Raamatusta, Deemas, joka oli siellä Paavalin työtoverina, hän näki monenlaista vaivaa, kärsimystä, mutta hän jollain lailla jossakin vaiheessa on täytynyt, Raamattu ei kyllä tuo niitä esiin, mutta jossakin vaiheessa hän on sydämeensä päästänyt sellaisia asioita, ajatuksia, jotka alkoivat kiehtomaan häntä, ja hän alkoi niin kuin Loot siirtymään siirtymistään Sodomaan päin, ja se kansa oli syntistä. Raamattu sanotaan tähän maailmaan rakastuneena. Hän rakastui tähän maailmaan. Hän ei nähnyt enää, mikä tämä maailma oli. Ei Lootkaan nähnyt, se oli syntistä Jumalan edessä. Deemas menetti kaiken sen jumalallisen siunauksen, kaiken sen perinnön. Hän menetti sen tähden, että hän menetti rakkauden Jeesukseen. Ei meillä ole työsuhde, meillä on rakkaussuhde. Ja tätä rakkaussuhdetta on hoidettava. Sitä on jatkuvasti huollettava. Ja millä me sen teemme? Me menemme polvilleen. Kerromme hänelle omat murheemme, ilomme, surumme. Seurustelemme hänen kanssaan. Ehkä Deemas jätti tämän tärkeimmän osa-alueen omasta elämästään. Ja sitä kautta hän alkoi menettämään voimaansa. Ja häneltä hiljalleen halu katosi. Hän ei enää seurannut niin kuin hän oli alussa. Tähän maailmaan rakastuneena Deemaskin minut jätti. Olen kuullut paljon semmoisia asioita, että ei tältä tieltä voi mihinkään mennä. Jeesus pitää huolen. Se on totta. Se on vain toinen puoli tästä asiasta. Mä kerron ihan tästä ajasta ja Raamatusta tuolla Helsingissä. Mä tulin uskoon ja siellä oli semmoinen innokas veli. Ja sitten Jumala johdatti hänen kanssaan. Mä olin hänellä niin kuin oppipoikana, niin kuin Timoteus oli Paavalilla. Ja hän oli semmoinen innokas, hän oli valtava innokas. Me käytiin kaduilla ja voitettiin sieluja ja rukoiltiin niiden puolesta, että ne täytti pyhällä hengellä. Käytiin sairaaloissa ja niin poispäin. Ja mä opin paljon hänestä. Sitten hän rukoili aina pyhän hengen kastetta, niin mä olin siinä vieressä, niin Tomi sanoi, pistä käsi vaan pään päälle. No mä arastelin siinä sitten, no mä sitten laiton. Ja minusta kummaa särinää alkoi käymään siinä. Ja sitten tämä veli, en tiedä, hänelle kävi samalla lailla kuin tälle Deemakselle. Me käytiin tuolla Pääkslahdessa, vihdin siellä yössä vanhusten talossa ja siellä pelastui niitä vannuksia ja sitten me käytiin siellä sitten opettamassa ja pitämässä raamattupiiriä niille. Ja mä kyllä huomasin semmoista jotakin, se oli vaihtanut auton semmoiseen hienon, me ajettiin semmoisella rämällä Opelilla. Sitten se oli vaihtanut semmoiseen, kun tuli näitä Nissan Patrol, semmoinen iso maasturi, katumaasturi vai miksikä se. Ja siinä sitten korotin mennä. Mulla ei ollut oikein hyvä olo. Ja sitten se alkoi, sitten se oli parketti hommissa, se oli siellä, en muista mikä firma se oli. Ja sitten sanoi, että hän perustaa oman firman. Kysyi, tuutko sä mukaan? Mä sen en koskaan lähe aina siltä istumilta mihkään enkä tekemään mitään. Mä sanoin, että täytyy Herran kanssa neuvotella. No, ei se onnistunut.
Mä sanoin, en mä lähde. No sitten kysyin, no voit sä tuolla hommiin mulle sitten. Mä olin rakennuksella hommissa, mä en ollut vielä siinä vaiheessa seurakunnan. Ja mä sitten sitäkin rukoilin ja mä sitten sanoin, en mä tuu Koska Jumalalla oli muut suunnitelmat mun elämässä. Mä annoin ikään kuin hänen johdattaa sen tähden, että mä rukoilin Jumalalta, että mitä mä teen tämän asian kanssa. Ja sitten jälkeenpäin ymmärsin, mitä olisi voinut käydä mullekin. Sitten kerran soitin, kun me pyhänä käytiin siellä Vihdissä. Mä soitin Tomille, että lähdetään, kun mulla ei ollut autoa hänen kyydissään. Se sanoi semmoinen kummalla äänellä, että en mä lähde sinne. Se ei koskaan tullut seurakuntaa enää sen jälkeen. Hän oli sisäisessä maailmassaan tehnyt ratkaisun, mutta väärän. Hänelle tuli ero, häneltä meni kaikki. Ja siinä niin kuin toteutuu se, että jos me päästetään sielun vihollinen vähänkin semmoisille maaperille, mitkä ovat Jumalan. Kyllä ihminen monta kertaa tekee niitä kompromisseja, Raamattuun on kirjoitettu monta. Hiskiakin teki sellaisia, hän luuli, että hän sillä selviää, että hän antaa niitä temppelin kaluja ja niin pois. Hän teki kompromissin. Hän mukautui. On vaarallista mukautua, koska se on helpompi. Mutta kun ajatellaan Hiskiaakin sitten, niin hänelle tuli sana, että tulee päivä, jolloin ne kaikki viedään Baabeliin. Älä anna sieluvihollisen viedä niitä alueita, jotka Jumala on sinulle uskonut. Niitä aarteita, lahjoja. Älä anna viedä sen. Käy taisteluun. Hiskia kävi kyllä taisteluun sitten, mutta ne meni sitten. Ja sen tähden on valtavan tärkeää, että me emme mukaudu tämän maailmanajan mukaan, vaan annamme Jumalan muuttaa meitä. Älä koskaan tuudittaudu siihen, että sä oot jo täydellinen. Sä oot tosissaan Kristuksessa, sä oot täydellinen. Mutta kun tämä toinen puoli, mikä tuntuu tänä päivänä jäävän kokonaan saarnaajilta unho. Meillä on tämä toinen puoli, valinta. Kaikki Jumalan lupaukset ovat ehdollisia, jopa pelastuminenkin. Nyt täytyy tehdä parannus. Monta kertaa ihmiset tulevat itkien Jumalan eteen ja tekevät sitten näennäistä, mutta he eivät tee koskaan parannusta, eivätkä he pelastu. Semmoinen harhaoppihan on oikein muodissa, että kerran pelastettu, aina pelastettu. Älä usko sitä. Sä oot päivän lapsi. Sä oot Jumalan edessä, jos sä aamulla sanot, Jeesus, mä haluan seurata sinua. Tänä päivänä. Koska sillä ei ole mitään merkitystä huomenna. Eikä sillä ole mitään merkitystä, mitä eilen oli. Kun Israelin kansa siellä erämaassa, Jumala antoi heille mannaa, niin he ajattelivat, että tässä kootaan reppu täyteen ja mennään nyt eteenpäin. Ei mun tarvitse joka päivä mennä sinne. Mutta kun sinne täytyy mennä joka päivä. Ja sitten kun se ei mene koko sitä, niin Raamatus sanoi, että se tuli matoja täyteen. Monta kertaa se meidän elämä sitten, kun me ollaan vähän tottulemattomia ja sitten me jätetään se kaikkein tärkein aina aamu. Niin kuin oliko se Annelle, kun sanoi, että varhain minä etsin Herraa. Mä etsin sen oman annokseni sille päivälle. Se on vain sille päivälle tarkoitettu. Seuraava päivä pitää, niin kuin Raamattu sanoo, murheen itsessään. Miksi te murehditte? Se pitää murheen itsessään. Mutta jos me joka päivä otamme sen oman annoksemme Jumalalta, se osoittaa, että Herra, mä luotan sinuun. Mä turvaan sinuun.
Vaikka mä asioita ymmärrä, hän ymmärtää. Voi jopa sanoa aamulla, että Herra, johdata mun askeleita, että saa vaikka jollekin kertoa. Eilen aamulla mä taas lähdin liikenteeseen, nyt kun on lämmin, menin siihen kalatorille, siihen on pöytä laitettu ja mä aina tahdon, aina Herralta sanoa, että Herra, että saisi jollekin taas kertoa sinusta. Jumala johdatti siihen miehen. Sillä oli koira ja siitä me alettiin sitten keskustelemaan ja sitten kun mä aina tarkkaan, että koska se Jumalan henki alkaa viemään niille alueille, että nyt isketään miekkaa. Ja se otti tupakka-askin siinä ja sanoi, että saaks hän polttaa häiriksessä sinun, mutta ei, kyllä mä sen maun ja hajun tiedän. Siitä on 40 vuotta, kun mä oon viimeksi sätkää käärinyt, kun se alkoi käärimään. Ja siinä me juteltiin ja mä kerroin oman elämäni vaiheita, kuinka Jeesus on pelastanut ja vapauttanut. Ja kävi ilmi, että hän oli uskovaisen äitin poika, joka äiti oli Kuopiossa elimissä. Näin Jumala oli johdattanut ja mä sitten kerroin, että Jumala kerran mutkin vei kuoleman virran rannalle, näytti, että mitä se on se pimeys. Hän sanoi, että hänkin kävi siellä. Hänen äitinsä oli rukoillut. Mä sanoin, että niin munkin äiti. Ei nämä ole sattumia. Nämä on 100-prosenttisia Jumalan johdatuksia. Ja se asua 1,5 vuotta sitten on muuttanut tänne Pielavedelle. Mä sanoin, tuohon käymään kokouksissa. Mä kysyin, että onko se käynyt, että ei ole. Jumala johdattaa meitä, jos me kuljemme rukoilleen. Hannele kertoi tuossa noin justiin, kun siellä silloin aikoinaan, kun me käytiin, niin kyllä se on valtava se Jumalan johdatus. Se on se, että ei käsitä ihminen. Se ei voi sitä ymmärtää, mutta Jumala vaan johdattaa ja se kuljettaa. Vie eteenpäin. Älä mukaudu, vaan anna Jumalan muuttua, niin pääset ymmärtämään, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, otollista ja täydellistä. Pääset ymmärtämään. Raamatusta sanotaan Danielin kirjassa, että viimeisinä aikoina ihmiset tutkivat kirjoituksia ja ymmärrys lisääntyy. Me tarvitsemme tänä päivänä Jumalan antamaa ymmärrystä täältä Jumalan sanan kautta, että me jaksamme odottaa. On kahdenlaista odotusta tässä maailmassa. Kahdenlaista. Jumalaton maailma menehtyy peljetessään ja odottaessaan, mikä maan piiriä kohtaa. Etten sinä kuulu siihen joukkoon. Onko sinun sydämessäsi tänä päivänä vähän väpätystä, kun tiedotusvälineet aika kovaa kieltä puhuvat. Me elämme niitä aikoja, jolloin monet, jopa Jumalan lapsien, sydämiin hiipii pelko, epävarmuus. Älä anna tämän pesiytyä sinne, vaan kun sä tunnet, että tulee tällainen tunne, mene Jumalasi eteen ja sano, Herra, ota pois, hän ottaa pois. Hän ei muuta haluakaan kuin ottaa pois sen. Sitten on toinen, jotka odottavat Herransa tulemista. Ja mä luen tuosta erään sanan paikan, Luukkaan 12. luku. Me nähdään siinä, että uskovaisiakin on kahdenlaisia. Niitä, jotka odottavat, ja niitä, jotka eivät odota. Oletko koskaan tutkinut sydämessäsi, onko siellä sellainen sisäinen odotus, jonka pyhä henki vaikuttaa? Tämän 1,5 vuoden matokuurin aikana Jumala laittoi mun sydämen sen odotuksen, sen halun. Se on toisenlainen kuin tietää.
On eri asia tietää ja eri asia uskoa. Ja täällä Luukkaan evankeliumin 12. luvusta sanotaan näin, jae 35, olkoot teidän sydämenne vyötetyt ja lamppunne palamassa. Tämä on niin sanotusti ehto siihen, että jaksaa odottaa Pyhän Hengen voimassa. Jesajan kirjassa sanotaan, onko se 40, että ne, jotka Herraa odottavat, siihen on kirjoitettu, että saavat uuden voiman, mutta joku käännös on, että he valitsevat uuden voiman. Valinta on sinun. Valinta on minun. Haluanko valita, mutta se maksaa. Mitä se maksaa? Se maksaa joskus semmoisia asioita, kun Jumala alkaa antamaan sitä uutta voimaa. Silloin kun me saamme sitä uutta voimaa, niin silloin me myöskin voimme olla valona. Ensinnäkin meidän lamppu täytyy olla palamassa. Meidän kupeemme täytyy olla vyötetty totuuteen. Ja silloin tämä valo, mikä meissä on, se voi ympärilleen loistaa. Ja siinä sanotaan sitten, olkaatte niiden ihmisten kaltaiset, jotka Herraansa odottavat. Tämä sanan paikkakin osoittelee, että on kahdenlaisia ihmisiä. Olkaat niiden ihmisten kaltaisia, jotka Herraansa odottavat. Paavali oli aika rohkea siellä, kun hän sanoi, että olkaa minun seuraajani. Mutta hän sanoi kyllä siellä, että ei hänellä ole mitään omalla tunnollaan, vaan Pyhä Henki sen todistaa, ettei ole. Olkaatte niiden ihmisten kaltaisia, jotka Herraansa odottavat, milloin hän palaajaa. Mä uskon, että Jumalan Henki meille puhuu tänä päivänä tästä odottamisesta, että me saataisiin semmoinen sisäinen varmuus ja voima. Jumala antaa sen, kun me antaudumme ensiksi vähän sinne hänen käsiteltäväksi. Ja sitten täällä sanotaan jae 46, sanotaan palvelijasta sitten, joka siellä sanoo sydämessään, minun Herrani tulo viipyy. Ja näinhän Raamattuun on kirjoitettu Pietarin kirjeessä, että siellä tulee aika, jolloin ihmiset sanovat, missä on hänen tulemuksensa. Onhan kaikki pysynyt ennallaan. Ja se on silloin, kun alkaa tällaiset ajatukset menemään sisäiseen maailmaan, on alettu muuttumaan tämän maailman ajan mukaan. Mutta jos Jumalan Pyhä Henki saa muuttaa meitä, me työnnämme tämän ajatuksen pois mielestämme, ajatuksistamme. Ja Raamattu sanoo siinä, sen palvelijan Herra tulee päivänä. Raamattu kertoo siellä, että kaksi miestä pellolla, kaksi naista jauhaa, toinen otetaan, toinen jätetään. Toinen odotti, toinen ei odotti. Kumpaan joukkoon sinä kuulut tänä päivänä? Oletko niitä, jotka odottavat, vai niitä, jotka sanovat, minun Herrani tulo viivistyy? Raamattu sanoo siinä, hän tulee, tämän palvelijan Herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa. Hakkaa hänet kappaleiksi, määrää hänelle saman osan kuin uskottomille. Onko koskaan pysähtynyt tätä sanaa tutkimaan? Siinä sanotaan, että saman osan kuin uskottomille. Tämä uskova ihminen. Hän on menettänyt odotuksensa, kaipauksen. Hän on menettänyt halun palvella Jumalaa. Tessalonikas kirjeessä sanotaan siellä ensimmäinen luku ja viimeinen jae. Siellä jotenkin tähän malliin, että mä voisin tuosta lukeekin, niin se tulee selvemmin.
Se sanotaan, että kun Jeesus on Jumalan pelastanut palvelemaan elävää totista Jumalaa ja odottamaan taivaista hänen poikansa, jonka hän on herättänyt kuolleista Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Jumalahan ei ole määrännyt meitä vihaa, vaan saamaan pelastuksen Jeesuksen Kristuksen kautta. Mutta tämä palvelija siellä, hän ei jaksanut enää odottaa, ja hän alkoi sitten sanomaan, että Herran tulo viivästyy. Ja sitten hänen myöskin se käyttäytymisensä ja kaikkensa, se alkaa muuttumaan vähän niin kuin maailman ihmisen kaltaiseksi. Ja sitten Raamattu sanotaan, että hän ei arvaa. On kahdenlaista odotusta. On hirmuinen tuomion odotus. Hebrealaiskirjeessä otan sen nyt ensiksi ja sitten otan toisen, ettei nyt ihan jää ihan kaameen maku suuhun. Me ihmiset, kun ollaan semmoiset, niin halutaan semmoista kaikkia mukavia asioita. Täällä hebrealaiskirjeessä mainitaan sitten, ja kuinka tämä tämmöinen tila sitten pääsee uskovankin ihmisen elämään tulee, se on valvomattomuuden tähden. Ja mukautumisen tähden. Mä ihan sanoisin ensiksi meille kaikille. Meillä on erästä asiasta tehtävä parannusta. Ja se on rukouksesta. Mä oon 12 vuotta ollut tässä seurakunnassa. Tiistaina täällä oli aika mukavasti rukoilija. Mutta nyt viimeisenä vuosina se on harventunut aina vaan. Aina vaan. Se on huono merkki. Tiedätkö sitä, että seurakunnan rukouselämä on sen keuhkot? Se hengittää sitä jumalallista ilmapiiriä keskuuteen. Kun Israelin kansa siellä niskotteli sitten, niin Jumala lähetti myrkkykäärmeitä sinne ja ne pisti. Pisti ihmisiä ja ne kuoli sinne. Mikä sen myrkyn vaikutus on? Se lamaannuttaa keuhkot hengityksen. Onko niin, että tämä maailman ruhtinas on saanut pistää? Rukouselämä alkaa olla kuollutta. Mutta Jumala antaa mahdollisuuden niin kuin Israelin kansallekin. Mooses laittoi tangon päähän käämeen ja sanoi, joka tähän katsoo, se jää elämään. Meillä ei ole sitä, meillä on Jeesus. Kiinnittäkäämme silmämme uskon alkaja ja täyttäjä Jeesukseen Kristukseen, joka tarjolla olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä. Ottakaamme se olkapäällemme, se oma risti, ja seuratkaamme häntä. Täällä sitten hebrealaiskirjeessä on tämä toinen odotus. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä päästyämme totuuden tuntoon, niin ei enää uhria meidän syntiemme edestä, ei ole. Vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava, ja vielä Herraan tuomitseva kansansa. Etkö sinä kuulu Jumalan kansaa? Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsi. Sen tähden Jumala on armollinen niitä, jotka häntä etsivät ja hänen turvaavat vaikeuksissa. Raamatussa sanotaan Abrahamista tässä 11. luvussa, että kun hän lähti sieltä Kaldean Uurista, kun Jumala sanoi, että lähde maastasi ja suvustasi siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Hän lähti. Niinhän mekin ollaan lähetty. Mulle tuli melkein samalla tapaa kuin Jumala kutsui mua tuolla erässä rukouskokouksessa Lohjalla, että nouse ristin tielle
ja seuraa minua. Minä nostan sinun jalkasi kalliolle ja oksastan elämän puu. Ja näin mä oon saanut lähteä seuraamaan. Ei ole täydellistä kyllä. Mutta ei ollut kyllä Abrahaminkaan, jos lukee. Mutta silti hän lähti ja Raamatussa sanotaan, että uskon kautta oli Abraham kuuliainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi. Ja hän lähti tietämättä, minne on saapuva. Jos ajattelee silloin, kun Jumala kutsui ja nämä kaikki asiat, mitkä on ollut edessä, niin kyllä mä olisin voinut kantapäällä kierrähtää takaisin. Mutta näinhän se Raamattukin sanoo, kun Jumala lähti Israelin kansaa viemään Egyptistä, niin hän sitten sanoi siellä, että ei se antanut niitä vastustajia heti sen tulla vastaan, vaan hän sanoi, että se voi kääntyä Egyptiin takaisin. Me saadaan aina siellä silloin uskon siinä ensin rakkauden huumassa, niin meitä vähän niin kuin pallutellaan pumpulissa, mutta sitten ne pumpulit muuttuu semmoisiksi karvapalloiksi ja kaiken näköisiksi, ja ei ne aina miellytä. Ja sen tähden mehän me tiedä, mitä me edessämme on, mutta Abraham lähti tietämättä, ja uskon kautta hän eli muukalaisena lupauksen maassa, niin kuin vierassa maassa, asuvan teltossa Iisakin Jaakobin kanssa, jotka olivat saman lupauksen perillisiä. Tässä olisi Lootistakin, mutta me menee niin pitkään. Lootistakin hyvä heittää tähän väliin, mutta jätän sen sitten joskus seuraavan kertaan. Mutta hän eli, mikä osoitti sen, että hän oli pannut täysin turvansa Jumalaan. Sodoman kuningas siellä kyllä tarjosi hänelle, että anna sinä minulle väki, minä annan sinulle tavaran. Siellä on vielä nyt käy meidänkin kanssa kauppaa, että me jätettäisiin tämä sielunin voittaminen ja ruvettaisiin kahmimaan tätä maailmassa olevaa kamaa tavaraa. Sitä se pystyy antamaan, jos tekee vaihtokaupan. Sehän on Jeesuksellekin. Tämän kaiken minä sinulle annan, jos minua kumarra. Näin se menee. Ja hän osoitti sen, että hän eli muukalaisena. Hän oli muukalainen sen maailman keskellä, niin kuin mekin ollaan. Meillähän on taivasten valtakunta, johon me ollaan uudesti synnytty. Ja ollaan saatu synnit anteeksi. Jeesuksen Kristuksen veri on puhdistanut kaikesta synnistä ja saastasta. Ja puhtaaseen sydämeen hän antoi pyhän henkensä voimaksi. Ja kasteesta saatiin haudata se vanha ihminen, ettei tarvitse sitten ruumiina kulkea täällä maan päällä. Saa elävänä Kristuksessa Jeesuksessa kulkea. Tänä päivänä valitettavasti paljon kulkee näitä ruumihia. Ja Abrahamin sydämessä oli tämä asia, mikä meidänkin sydämessä tulisi olla tänä päivänä. Sillä hän odotti. Ei hän odottanut sitä hirmusta tuomiota, vaan hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Jeesus on sanonut, että minä menen valmistamaan teille sijaa ja tulen hakemaan teidät, että tekin saisitte olla siellä, missä minä olen. No eikö siellä joku sanonut sitten, että mistä me tiedämme sen tien sinne? Tiedätkö sinne? Vai harhailet? Abraham oli niin sanottu Jumalan kutsuttu. Hän seurasi. Mä en ole Lootista käyttänyt tämmöistä nimeä, että hän oli semmoinen kulki. Tänä päivänäkin on paljon seuraajia, mutta on sitten näitä kuleksijoita. Ja kuleksijat jossakin vaiheessa jäävät kyllä matkalle. Mutta Abraham odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset, jonka rakentaja on luoja. Odotatko? Onko sinun sydämessäsi sellainen odotuksen kaipa? Jumala mun oman sydämeni astetta syvemmälle tätä asiaa laittoi. Lopuksi luen salmin paikan tuosta. Ja sitten käydään rukoilemaan ja mennään hauduttamaan. Salmi 40. 42.
Sehän on hyvä tässä tämä otsikko, maan pakolaisen ikävöiminen Herran huoneeseen. Ikävöitkö? No, siinä on sellainen ikävä. Raamatussa puhuu, tuolla korkeassa veisussa on hyviä ajatuksia siitä, kuinka se morsian, se ikävöi. Ja täällä mainitaan jae 12. Miksi murehdit minun sieluni? Miksi olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa. Odota. Älä lakkaa odottamasta. Jos lakkaat odottamasta, menetät kaiken. Kaiken menetät. Tämä maailma tempaa mukanansa. Me elämme niin vaarallisia aikoja uskovalle, että me emme oikein sitä itse ymmärrä. Odota, älä ole levoton, sillä vielä minä saan kiittää häntä minun kasvieni apua, minun Jumalaa. Se päivä tulee, jolloin tämä usko muuttuu näkemiseksi. Ja silloin sitä iloa ei kukaan koskaan tule ottamaan pois. Sitten jae 5.43. Miksi murehdit minun sieluni? Miksi olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa. Vielä minä saan kiittää häntä, minun kasvieni apua, minun Jumalaa. Hän tulee ja auttaa. Odota. Odota. Vieläkin odota. Jos tunnet sisimmässäsi, että et jaksa, siihen on vain yksi lääke. Mennä polville. Sanoa hänelle, Herra, mä en jaksa. Mutta kun me tahdotaan olla niin valtavan omavoimaisia, kaikki tietäviä, ymmärtäväisiä, meillä on vaikea sanoa Jumalalle, en mä jaksa. Sano, kun menet seuraavan kerran alttaria rakentamaan. Sano, Herra, en mä jaksa. Niin yksi, kaksi, sä huomaat, että sä jaksat. Mutta se voi tulla monien semmoisten asioiden kautta, kun Jumala alkaa sitä meidän sisäiseen maailmaan istuttamaan, että se ei miellytä. Itse sain kokea sen. Ja vieläkin. Mutta sen, että mä haluan odottaa häntä. Ja kun me odotamme, niin meidän sisäisessä maailmassa tapahtuu jotakin semmoista. Henki ja morsian sanoo, tule. Se sisäinen maailma sanoo, tule. Joka kuulee, sanokoon, tule Herra Jeesus. Ja joka tahtoo, taas, joka tahtoo. Ei se ole mikään automaatti. Ottakoon lahjaksi elämän vettä, joka tahtoo.